Flappy Bird. Lotut Vietnami videomängutteloja Dong Nguyenin polt 2012 aastalla. Lenta takistuste vahel ja pyyä neit mitte puututta. Mängu looja eemaltas Flappy Bird mängu App Store ja Google Play keskonnast, sest se oli liika söltuvuus tekkittavu. Minu plaan. Animeeri lentäv linnukke. Tekittä hyppämisefekti tyhikkuklahvika. Hyppä voiks olla realistik. Takistuset on juhuslikkut asettatut. Thank you.
Programmeerimisen nippit ja lisäylesäntö. Muutke mäng lihtsamaks jättes takistuste vahella vapaa ruumi. Loke loomille kum animatsioon. Voimalta korkeimmat hyppeit vajuttes kauen spaceklahvi. Loke paralleelselt kerittävu taust. Lisäsosiaalseit aspekte. Loo, ajakavia oottuset. Julkoista antma ja vastuvoitma takaisin sitet. Vastastikkune eksperihinnak.